Hyvät kuuntelijat, tervetuloa kuuntelemaan Ammattiliitto Proon podcastia. Teemme tätä tällä kertaa Porissa, tarkemmin sanottuna Suomi Areena tapahtumassa, jossa myös Pro on ollut vahvasti mukana. Meillä on täällä podcastissa keskustelijoina Proon koulutusasiantuntijat Mervi Savonen. Kyllä, hei. Ja Marjo Jarkko. Hei vaan. Tervetuloa. Te olette täällä Porissa esittelemässä työelämän ajokorttia ja amisajokorttia. Mistä näissä on oikein kyse? Kumpiko aloittaa? No mä voin tästä amisajokortista. Mervi, niin. Juu. Eli tämä työelämän ajokortti on niinku ammattiin opiskeleville oleva työelämän taitoja, työnhakutaitoja, mitä eroa työlainsäädännöllä, työehtosopimuksella ja mitä se sitten tarkoittaa, kun sä kirjoitat siihen työsopimukseen nimesi alle. Niin tällaisia työelämään tulevien niinku taitoja esitellään siinä työelämän ajokortissa. Ja meillähän on tosiaan niinku nämä niinku kaksi eri ajokorttia. Eli on niin kuin ammattiin opiskeleville, sitten on ammattikorkeakouluopiskelijoille. Ne on molemmat kyllä verkossa, mutta on pikkasen erityyppiset sitten. Ja Marja, missä tässä ammattikorkeakoululle tarkoitetussa ajokortissa on kyse? No todettiin jossain kohti, että niin kuin olisi tarvetta lähteä kehittämään työelämään niin kuin astuville tai työelämässä jo olevillekin niin kuin nuorille ja työelämätaitoja ja sitten myös työnhaun taitoja, ja sitten me lähdettiin kehittämään niin kuin tällaisen, tai lähdettiin tuon Samokin kanssa, Suomen opiskelijakuntien liiton kanssa, kehittämään 2011 jo tällaista, heidän kanssaan yhteistyötä työstä tällaista pakettia, missä on 3 moduulia. Eli me pyritään niin kuin valmentaa niitä työnhaun kautta, että he pääsevät niin kuin paremmin työelämään kiinni. Ja sitten kerrotaan näistä työelämätaidoista myös sitten, ja työelämävalmiuksia niin kuin kehitetään, työelämän pelisääntöjä kerrotaan. Eli meillä on 3 moduulia. Me lähdetään siitä, että ensin pitää päästä sinne työelämään kiinni. Eli sitten kerrotaan työnhaun taidoista ja opetetaan heitä hakemaan niin kuin töitä. Ja sitten sitten lähdetään siitä liikkeelle, että he pääsevät sinne töihin ja saavat työpaikan, ja mitä se sitten tarkoittaa, kun allekirjoittaa sen työsopimuksen. Mitä kaikkea pitää ottaa niin kuin huomioon. Ja sitten on vielä, kun ollaan siellä työelämässä oltu, niin sitten on niin kuin tämmöinen työhyvinvointinäkökulma siinä mukana. Miten tämä ajokortti sitten käytännössä suoritetaan? Tällä hetkellä se suoritetaan ihan kokonaan verkossa. Eli se suoritetaan itsenäisesti tämmöisen Moodle-oppimisympäristön kautta ja omaan tahtiin, mutta sillä tavalla ohjatusti ja aikataulutetusti, että me pystytään ohjaamaan heitä koko ajan siinä. Kuinka monessa ammattikorkeakoulussa tämä on mahdollista suorittaa? No tällä hetkellä siihen pääsee osallistumaan niin kuin kaikista ammattikorkeakouluista tuon Campus Onlinein kautta, että se sekä talvella että kesällä, että tällä hetkellä sen pystyy niin kuin ympäri vuoden suorittamaan niin kuin kaikista amkeista. Niin sitä on tarjonnassa. Niin kuin. Et sinne pääsee niin kuin ilmoittautumaan sen Campus Onlinein kautta, pääsee ilmoittautumaan sitten kaikki opiskelijat eri ammattikorkeakoulusta eri puolilta Suomea. Minkä tyyppiset opiskelijat, onko jonkun tietyn alan opiskelijat korostunut näissä? No kyllä mun mielestä niin kuin on tuolta Metropoliasta on ollut rakennusalan, niin kuin jos niin kuin yksittäistä alaa ajattelee, mutta sitten yleensä niin kuin nämä tradenomi-opiskelijat, liiketalous ja hallinto on, ja jonkun verran on niin kuin terveydenhoitoalaa. Sitten mitäs muita, mä nyt en katso pätkiä. No lähinnä siellä on kyllä kaikilta aloilta, niin, mutta että niin, ne on varmaan ollut ne ensimmäiset. Insinöörejä myös, joo, niin. Kyllä, insinööriksi opiskelevia. Ja ne on ne alat, mistä me lähdettiin niin kuin alun perin liikkeelle, että ehkä ne korostuu niin kuin tälläkin hetkellä. Ympäri maan. Ympäri maan. Joo. No etenkin tuosta ammattikorkeakoulupuolesta on jo monen vuoden kokemus, niin minkälaista palautetta te saatte opiskelijoilta? Todella hyvää. Erittäin. Mervi, niin. Joo. Eli yksi, mikä on jäänyt itsellä mieleen, on se, että joku opiskelija,
kerrankin kunnon oikea verkkokurssi, joka on oikeasti verkossa ja kaikkien tulisi käydä tämä ennen kuin tulee työelämään. Ja sitten myös se, että oli siellä näitä, jotka on olleet työelämässä, oli ajatellut, että kyllähän niin kuin nämä asiat niin kuin osaa, mutta sitten koki kuitenkin, että sai siitä tosi paljon vielä enemmän tietoa sitten työelämästä ja sen pelisäännöstä. Niin, eli sitten tulee tällaisia kommentteja, että nämä olisi pitänyt tietää niin kuin jo ajat sitten. Sellainenkin henkilö, joka on ollut pitkään työelämässä, niin sanoi, että hänen olisi pitänyt tietää nämä asiat jo niin kuin vaikka 5 vuotta sitten. Mm. No mitkä on semmoisia tyypillisiä asioita tai semmoisia niin kuin aukkoja sivistyksessä nuorilla, kun he astuvat työelämään? No palkka-asiat puhuttaa aina ja sitten työajat ja myös sit se, niin kuin se työhyvinvointi. Et kyllä niin kuin, jo, tietenkin opiskeluaikanakin mietitään samaa hyvinvointia, mutta kyllä nämä niin kuin sitten korostuu ja että hahmotetaan sitä. Eli mitä kyse on hyvin perusasioista. Perusasioista, kyllä. Mitä se tarkoittaa oikeasti, kun sä tuut sinne työelämään, että sulla on siellä työaika ja sinun pitää noudattaa sitä. Sulla on ne oikeudet ja velvollisuudet siellä työelämässä. Niin siitähän sitä niin kuin lähdetään liikkeelle, ihan niistä perusasioista, joo, oikeuksista ja velvollisuuksista. Joo, ja sitten siinä työnhakuosiossa, siinähän ihmiset kokee, kun he tekee vertaisarvioita sitten niin kuin omista CV:stä ja työhakemuksista, niin he saa oikeasti siihen niin kuin muilta niiltä opiskelijoilta hyviä näkökulmia ja apua ja osaavat sanottaa sitä omaa osaamistaan paljon paremmin. Tuo kuulostaa siltä, että nämä ajokortit täydentää aika tai niin kuin loistavasti näitä opintokokonaisuuksia, että ainakin sitten on pitkä aika, kun itse olin koulussa, mutta että jäi mieleen, että siellä niin kuin opittiin tietoja ja taitoja, mutta sitten tämmöiset niin kuin käytännön taidot, niin mitä työelämässä tarvitaan, niin eihän niitä opittu ollenkaan. Eli tämä on just sitä niin kuin tavallaan tätä aukkoa paikkaamaan. Kyllä, ihan totta. Ja sitten opiskelijat sanoo niin kuin nimenomaan sen, että koska siellä kursseilla kerrotaan niin kuin käytännön esimerkkien kautta kaikki niin kuin työlainsäädäntöön tai työehtosopimuksiin tai siihen työelämään niin kuin liittyvistä asioista, niin meillä on niin kuin konkreettisia esimerkkejä, käytännön esimerkkejä, että sitä pidetään niin kuin tosi isona juttuna, että se ei pysy niin kuin semmoisena teoriatietona vaan. Joo. Ja meillä on sitten siellä niin kuin näitä kouluttajia tai asiantuntijapuheenvuoroja pitää meidän niin kuin omat työntekijät. Et siellä on niin kuin lakimiestä ja meidän sopimusala-asiamiehiä, jotka sitten käy erityisesti näihin työehtosopimuksiin ja työlainsäädäntöön liittyviä asioita läpi. Meillä on sitten vastuulla se työnhaun puoli. No, minkälaista palautetta olette saaneet oppilaitoksilta? Niin koetaanko tämä oppilaitoksessa tämmöinen tavallaan opintoja täydentävä moduuli niin hyödylliseksi? Joo. Mervi. Joo. Eli tässä ainakin AMIS-ajokortissa meillähän oli niin kuin yhteistyökumppaneena 2 oppilaitosta. Eli tuolta Helsinki Business College tuolta Helsingistä ja sitten toi Lahdesta Salpaus. Ja me tehtiin niin kuin yhteistyössä opettajien kanssa ja opiskelijoiden kanssa kehitettiin, että me ei niin kuin itsekään lähdetty arvaamaan, että mitä ne opiskelijat haluaa tai tarvitsee tai mitä opettajat näkee, että siellä pitäisi olla. Tietenkin me sit ohjattiin ja tuotiin se oma asiantuntijuus siihen. Ja mikä on se pron asiantuntijuus tähän kokonaisuuteen? Tietenkin. Niin. Marja. No meillä on tietenkin ne omat tavoitteet tai mitä me haluttiin lähteä niin kuin viemään sitten ammattiliitto proona, että mitä ne opiskelijat saa. Eli nimenomaan sitä, että osaa hakea töitä, saa niitä valmiuksia sinne, miten sinne työpaikalle päästään käsiksi, miten töihin päästään käsiksi. Ja sitten taas se, että millaista osaamista työelämässä niin kuin, tai työelämään astuva tarvitsee. Eli just ne oikeudet, velvollisuudet ja osaa käyttäytyä siellä työpaikalla ja tietää ne peruspelisäännöt. Eli vähän niin kuin helpottaa. Pyrittiin siihen, että pystytään helpottamaan näiden nuorten astumista työelämään. Ja se tietous niin kuin ylipäätään sit näistä perusasioista, mitä siellä tarvitaan, niin että se työelämä sitten lähtee sujumaan hyvin. Niin, ja Prolla on tietysti suorat kanavat sinne työpaikoille. Kyllä. Että, ja suora yhteys ja tieto siitä, että mitä siellä oikein tarvitaan. Kyllä. No miten tätä ajokorttisysteemiä aiotaan jatkossa kehittää? Mihin suuntaan? Onko kokonaisuus hyvä? Joo. No mä voin tästä AMIS-ajokortista sanoa sen verran, että siitä on nyt tekeillä ruotsinkielinen versio käsittääkseni. Jos hyvin käy, niin saadaan se syksyllä myös sitten niin kuin tarjontaan. Ja sitten se, mitä tuossa on tullut niin kuin opettajilta tuolta ammattikoulujen puolelta, ammattioppilaitosten puolelta, että pitäisi saada se selkokielinen versio maahanmuuttajille.
että tämä on niin kuin se selkeä toive sieltä opettajilta, mitä tarvittaisiin? Joo, ammattikorkeakoulupuolella sitä ollaan kehitetty koko ajan ja kehitetään koko ajan. Sellaisenaan toi kolmen moduulipaketti toimii oikein hyvin sisällöllisesti. Meidän saama palaute on todella hyvää niin kuin sekä opiskelijoilta että ammattikorkeakouluilta, mikä mun mielestä kertoo sen, että sillä on ollut niin paljon kysyntää eri niin kuin puolella Suomea. Mm. Me ollaan saatu se moneen kouluun, ammattikorkeakouluun vietyä, ja että se tosiaan on niin kuin tarjonnassa ollut useamman vuoden, ja niitä opiskelijoita sinne riittää. Mutta toki me ollaan aika kunnianhimoisia noiden sisältöjen suhteen, että toki niitä sitten pyritään viemään koko ajan eteenpäin, ja katsotaan, saadaan jotain uutta sitten tuohon. Siitä niin kuin jatkoa tai jotain muuta sen ympärille. Sitten. Niin, tässä on varmaan niin kuin oltava tuntosarvet herkkinä, koska työelämä on isossa murroksessa ja tulee digitalisaatiota ja tekoälyä ja robotiikkaa, ja nekin varmaan vaikuttaa sitten jollakin tavalla sitten tähän. Totta kai, ja se on semmoinen sisällöllinen seikka, mikä vaikuttaa koko ajan niin kuin just sen niin kuin sisällöllisesti niiden meidän ajokorttien kehittämiseen. Niin, esimerkiksi työlainsäädäntö on uudistunut todella kovaa tahtia, että nyt tulee tämä uusi työaikalaki, ja sitten meidän pitää taas katsoa sisällöt sitten sen osalta ajantasalla. Ja nyt tulee työehtosopimuskierros syksyllä. Alkaa. Mikä muokkaa sitten sitä, että jos sinne tulee niinku muutoksia, että on ollut nämä kikyt ja muut, että mitä se niinku käytännössä sitten tarkoittaa siellä työelämässä ja työpaikoilla niinku työntekijöille. Ja kyllä me peilataan koko ajan sitä just, että mitkä ne osaamistarpeet on niinku työelämässä, ja sitten sitä kautta otetaan se sinne sisältöön mukaan, että se elää niinku koko ajan, vaikka se tavallaan se perusrakenne pysyisikin samana. Marjo, mitkä on semmoisia niin kuin tavallaan nousevia taitoja ja tarpeita, mitä siellä työelämässä tarvitaan? No siellä on tämä digitalisaatio, robotiikka, tekoäly, niin siis nämä kaikki niin muokkaa tietenkin ja vaikuttaa sinne, että sitähän me pyritään sitten vetämään, että nämä esimerkiksi nämä tuo oman haasteen ja lisän esimerkiksi työnhakuun. Eli se on sitten semmoinen, mikä me nostetaan niille opiskelijoille sieltä, että miten työnhaku muuttuu. Sinne pitää ruveta osata niin kuin syöttää tiettyjä sanoja työnhaussa, että nousee mahdollisesti siellä kilpailussa, että koska poimitaan niitä tiettyjä sanoja ja sanojen mukaan esimerkiksi hakemuksista niin haastatteluun tai muuta, että pitää pystyä nostamaan tämän tekoälyn kautta sitten nämä. Nämä jutut, mutta se on yksi iso juttu. Sitten on tämä vuorovaikutustaidot on ihan kyllä, neuvotteluvuorovaikutustaidot. Edelleen iso juttu ja varmasti johtaminen, ja nämä on niitä pääkohtia. Itsensä johtaminen, ylipäänsä johtaminen, tunneälytaidot, sosiaaliset taidot, työyhteisötaidot. Kyllä. Et mitä se niinku tarkoittaa, kun sä oot siellä työyhteisössä, että mitä se edellyttää sinulta. Kyllä. Vielä lopuksi olisin kysynyt, että miksi jokaisen opiskelijan kannattaa harkita tämmöisen ajokortin suorittamista. Aloittaako Marja? Kyllä, koska tämän opintojakson käytyään on valmiimpi sinne työelämään. Ihan opiskelijoiden omien sanojen mukaan, niin he ovat kokeneet, että he ovat valmiimpia astumaan työelämään, kun ovat tämän paketin opiskelleet. Mervi. Yksinkertaisesti nämä on parhaat työelämätaitoverkkokurssit, mitä mä tiedän koko Suomessa, että sieltä he saavat niitä valmiuksia sinne, oikeasti sinne työelämään ja työnhakuun. Ja plus, että niistä saa myöskin opintopisteitä. Kyllä. Eli AMIS-ajokortissa saa osaamispisteitä, eli siellä on vähän eri. Se on osaamispiste ja sitten opintopisteet on ammattikorkeakoulussa. Kyllä. Ja sitten tässä on yksi iso juttu myös, mitä halutaan nostaa tähän. Eli tämähän on täysin maksuton sekä ammattikorkeakouluille että ammatillisille oppilaitoksille. Joo. Me niin kuin proona kannetaan sitä yhteiskuntavastuuta tässä kohtaa. Kiitoksia oikein paljon kiintoisasta keskustelusta ja kiitos. Hyvää kesän jatkoa. Kiitos samoin. Sitä samaa.